Eli moikka, se on Onni täällä taas, terve, tänään jatkuis taas vähän Fasnacho Freddy ja täällä on Jalmari taas mukana. Terve. Me pelataan siis vuorotellen tätä Fasnacho Freddy yhdet matsit. Ja se viime Fasnacho Freddy video meni vähän pieleen, koska se video loppui itsestä eikä siinä näytetty sitten kun mä pelaan ja se loppui ennen kuin Eetukin voitti. Joten ajateltiin sitten tehdä tänään semmonen, että nyt tää sitten jatkuu. Niin. Mulla on siis tää demo. Elikkä me ei voida päästä pidemmälle kuin Nick-tyyppinen. Niin. Otetaan tosta Never Game ja tosta noin. Ja kumpi aloittaa? No vaikka minä. Mä voin aloittaa varmuuden vuoksi, että... toi pois. Ääniä hiljemmalle, että meidän puhe kuuluu paremmin. Me ei edes tarvita ääniä vai mitä, Jalmari? Tarvitaan vähän sen. No vähän. On se jännittävämpää sen. Joo, täällä ei ole ketään lähtenyt liikkeelle. Eikä ne edes voi. Ei voi, kun on 12. Älä tuhlaa akkua. Kyllä minä tuhlaan. Hyvä, kuole. Mä painan tätä, vaikka ei tarvi. Ja tää voitais siirtää tonne, koska se häiritsee minua. Minä olla valvota kameroilla. Ja kukaan ei vieläkään lähtenyt. Mitäs nää typerät älykää. Okei, jos täältä ne lähtee, ne menee joko tänne. Jos ne lähtee joko tänne. Sitten ne menee yleensä tänne. Vanha. Tai tänne. Tai sitten ne menee tän huoneesta tonne ja tonne keski tänne. Joten katsotaan. Chica yleensä tulee tänne käytävälle. Sitten se yleensä menee tonne. Sitten se menee tuohon keskikäytävälle, kääntyy tänne ja tulee tuolta ilmastoinnista. Tai joskus se vaan tulee täältä taas täältä käytävältä tuonne keskipäin. Ja nyt vois kattoo äkkiä. Jos joku ei tiedä miten tuo maski tekee, niin näin. Että Freddy ei tunnista sua, paitsi Popet ja Foxy. Ja se rikkinäinen Freddy. Koska se on sen naapu. Tää lähtee kello 2 aamulla, eli kello. Ja sitten tuota pitää välillä painaa. Jos tonne, kun sulla on vaikka maskia, kun Freddy on tuolla sun edessä, niin sun pitäis äkkiä päästä lataamaan sitä, ettei pude pääse tuleen. Jos toi sitten menee loppuun, niin sitten sieltä tulee popot. Ja me ollaan, sitä ei voi mitenkään estää, sit me ollaan. Paitsi, jos kello on 5 ja se ihan just muuttuu, koska se papetti hyökkää ihan heti. Noniin. Mutta nyt kun me olemme täällä, niin voisimme katsoa... Kello 2 aamulla tää lähti liikkeelle. Alkääpio, sinä olet täällä. Sinä oletkin täällä. Minä katson arvasin. Älykääpio. Sinä sinäkin alkääpio. Hei, murfi. Minä en jaksa sinua. Mursu ei oo kirjassa. Onko sulta lähtenyt käsi? Ei, vaan se on sen kunnan takana. Vani, voisit sä kiitos lähteä. Sua ei tarvita täällä. Ja mä arvaan, että sä tuut tänne huoneeseen ja sitten vasemman puoleiseen ilmastointiin. Voisitko häipyä, että saattais sut pois täältä? Niinku oikeesti, please. Okay. Sitten ne haluu tappaa sut. Meidän toikin mennä loppu ja papetta. Fredelle tappaminen on huono. Ei. Näy ketään. Ei voi näkyä. Koska... Nyt Chica oot täällä. Kato ku arvasin, sinä oletkin. Lähde ja sinä kans voisit lähteä. Mä en jaksa. Haive. Sinä vaikin voisit häipyä. Sinä olet joo, tulossa. Tänne tukikahtaa lähemmässä. Vaikka sille. Että onni saatais pian game over. Niin totta. Ja sitten minä pääsin. Tai sitten kello 6 aamulla. Niin. Muna.
Mone. Ballon boy. Et voi tulla juuri nyt. Freddy! Käsken sinua lähtemään, Freddy. Ei sitä aina kannata ladata kokonaan. Käsken sinut. Miksi se sinulle taskuasi, niin se ei ole lähtee? Ei myy. Ballon boy! Ballon boy. Oh no! Oh no! Help me, help me! Jalmari! Okei, kato, onks se häippäs? Tyhjää! Okei, se oli kiitos. Tuli kohteliaisen. Okei, se häippäs se tykkää. Hyvä, kiitos. Kuka tätä puhuu? No kato, nyt se lähti. Olipa sulla kiire. Hei. Mutta yksi juttu. Tää. Ja sitten tää. Hei. Nyt se on joku tuolla ilmastoinnissa pitäisi olla. Ei oo. Niin, mutta se on tolleen kuin... Kuuluu tommonen ääni, mutta meillä on enää 20%. Akku. Itse asiassa 20%. Ette tule tänne. Chika! Mä sanoin. Niin. Heti kun se tulee tohon. Freddy! Kaikki se on vaan yhdessä. Freddy! Se lähti. Joo, mutta voisitko jotenkin sen Chikan kanssa jotain peleillä? Kannattaa mennä valvontakamerasta varmaan pois. Ja katsoa, että se Chikan. Mä en jaksa, mä en uskalla mennä katsoa. Okei, nyt mä menen katsoa. Sä oot nössö. Mä menen katsoa nyt oikeasti. Hei. Chiku! Ei, sinua ei tarvita täällä. Ja rummatepa pitää suuta auki. Sulla näkö pitää kukaan suuta auki. Ja yksi juttu. Älä. Rummatapa olla siellä. Viides päivä. Siis kun on kello 6, niin sitten ne... Chiku! Huosti ne olet nyt siinä, joten kannattaisi varmaan laittaa... Mä voitin! Sitten Jalmarin vuoro äkkiä. Ei lopu. Ei kun siinä näkyy kuinka kauan mä oon kuvannut. Sitten Jalmarin vuoro. Mua kuumotti ihan sairaasti se kohta kun se tsikali. Ruma tapa pitää suuta auki. Ja Jalmari, miksi sä välillä otit ton mun kännykän? Mun kädestä pois ja pelleilit. Kato vaan sun puolesta, kun sä... Ei, please! Nyt puhetta. Haista munaa! Tulee itkeessä. Okei, mä sanoin jo tässä heipat. Jos tää video loppuu kesken, me silti julkaistaan tää. Niin. Joten älkää välittäkö. Jos tää loppuu. Mitähän sitten uusi video? Siitä kun Jalmari palaa. Joo. Tossa on tää tyhmä juttu tässä. Niin se on niin kauheudesta. Tää kello menee yhteen! Siinä on sitten voinut olla ihan rauhassa kaikkein tappaa sillä. Oikeesti mä mietin, että mitä tapahtuu jos Freddy on kohta hyökkäämässä ja tekee koko ajan vaan näin. Sitten kun on hyökkäämässä, niin se tappaa sitä tekemässä. Yksi tyyppi yritti vähän glitchiä. Ei glitchiä, mutta... Voi. Tämä on niinku tähän Freddy. Ei näillä
Predator-metsiä. Eli kukaan ei voi hyökätä. Sitten kun sä läpäiset ton pelin, niin pystyy tekemään silleen, että pystyy valittamaan mitä Predator. Vaikka 20 Predator. Tulee vasta vähän vaikeaa. Yksi Freddy. Go Fred! Mutta hyökkäisikö se yhtä usein? Mutta hyökkäisikö se usein? Niin... Kuka on tyhmä ja liikkeellä? Idiotti. Siis tämä yksi... Idiotti! Mä käyn tuolla yhdessä paikassa. Niin. Tänne näin. Joku kello voi olla kaksi! En tiedä miksi. Minne sä Onni lähit? No ihan vaan tiedoksi Onni lähti jonnekin hetkeksi, mutta niinku ei koko ajan. Mut silloin kun se on jossain, niin hetki nyt ihan tuolla no, meni jonnekin toisaalta. Sen aikaa on tässä vähän katteella. Ja miksi tämä aamu voi olla kaksi? Heti kun mä sanoin siitä, niin se muuttui heti. Nope. Nope. Pari, tuuma tapa häipyä juhlista. Se on tuo, se on siellä. Tältä tuo arvosi. Se tulee aina sinne. Mä arvasin sen hetken. Kato se vaan niinku. Bani vaan... aina tuleekin sinne. Jupara Bane, entäs sinä? Hyvä Chika, sä oot ainakin kiltimpi. Sika tulee aina sit tänne. Tiedän. Luukko, että minä osaan tehdä näillä mitään. Mä oon pannut tätä ennen. Siis... No niinku tosta menee toi käytävä tonne. Okei, Chika! Tajuuks sä kuinka paljon nää kamerat maksaa? Ai, sä lähti. Se tuli jossain kohtaa. Ei! Oh, hell no! Tuo voi siirtää, tämä voi siirtää tästä näin johonkin vaikka pakkoon. Joku keskiaulosta hiilmasta. Nyt, nyt. Kato, no. Kolme monta kameraa hiilmasta. Nyt. Oot Chika! Oi äkkiä primasta. Silläkäs. Mä vahingossa painoin sitä valvontakameran nappia, mistä se menee suoraan tonne. Niin okei, okay, eiköhän se video ollut siinä. Joo, mutta mä kyhörrän. Että siltä on vähän niinku silleen, mä olisin päässyt pidemmälle, mutta arvaa mitä kävi. Mä vahingossa painoin sitä nappia, joka laittaa sen kameraan. Heti kun mä otin sen pois. Joten. Mutta video oli tässä näin. Laittakaa kommentteihin, jos haluatte, että pelaamme jotain muita. Tai vielä lisää kavereiden kanssa Fredia ja lisää Jalmarin kanssa, joten niin. Se olisi moikka moi!